Toisesta ekologisesta ympäristöongelmasta Karjalassa ei ole vielä esitetty mitään vaatimuksia. Kyse on Vieljärven veden saastumisesta. Kuitenkin Karjalan päämies Artur Parfinčekov on allekirjoittanut määräyksen Vieljärven vesiongelmaa edistävän työryhmän perustamisesta. Työryhmään kuuluu ministeriön työntekijöitä, tiedemiehiä, kansanedustajia sekä Vieljärven asukkaita. Varapääministeri Dmitri Rogozin johtaa työryhmää. Tarkkaa työsuunnitelmaa ei ole vielä kehitetty. Työryhmän ensimmäinen istunto pidetään jo ensi vuonna. Nykyisen Vieljärven vedet ovat likaisia. Järvi on madaltunut ja on muuttumassa vähitellen suoksi. Syyskesällä vieljärviläiset ruvettiin soittamaan hädäkelloa da etsimme habu. Lähtimme Vieljärveksi syyskuunallus. Järvi oli ylen huonos kunnos. Se vuosi vuotta madaltuu da kasvoittuu. Vieljärves puolella nikaloa se tulou pahal. Se on yksi paha vuotta liivon. Eikö se ole kyllä lämmitte, eikö se ole sopua piste. Liivu istuu pohja, rodiu muuta. Mutta se on kai rannat nykyään. Joo, ne on keskikuva, niin kuinka sanotaan heidän? Kuusin tsekkoi. Uutevali on sildu. Ja tämä joven virtu, kun se asuvena on tauva kevää tsura. Jokin tässä viinnyke hän kun sanotaan viime planeettivoja meillä on. Hän tänne katkoo ensimmäiseksi virran jienavuun. Sitten hän pidi tepeä käveli vesi. Osnovnoin nyt virto oli joven virto. Ja sen vuoksi puhtaastui vesi. Ja nyt on vesi kuin suospäin. Tämä pitäisi avata obligatorisesti, että nyt Anna hän zavadi cirkulaatio viinalla. Vetty Vieljärves on puolunnut yli neijal. Ennen konsujärviä me uitettiin metsiä, da videlen joven suus oli plotin, järvi oli äijä syvempi. Meillä pitäisi naverna plotin vähäisen nostaa toi. No kui nostaa toi. Yli neijal ei sopa, mutta yli neijal rahoastu nekei stroit ihan randoja. Kylyttä, koittaa, ei ole kelsa uidomaan zaudin, jos se nostanemme. Meidän sujetan jälles Vieljärvek tutkimaan vettä käydik tiedomiehet pohjaisen vesiprobleemojen instituutas Pää Petros Kolpäi. He otettiin analysoi vettä pohjomudua, vesiheineä da kalua neljäs kohtas Vieljärves da Jyrgiläs. Ruizniemen lahtes löytti hylän pahan vägeh tulijan vesikasvin kanuodan elodejan, kudai hävittäu kai muut heinät. Enne Vieljärves sitä ei ollut. Это говорит о том, что есть органика в озере, она... Тэмэ он меркисит, ку ярвэс он оргуанисту айнэхту. Казвэлтыя он хювэ олла. Се юлин роттох левиэю дэ тэвтэу вен керроксэн. Пайкалэзэт казвэлаэт хэвитэх. Тэдэмэхэн туткимуксэн тулоксэт озутэтти. Вельярвэн вэзэ он муттума сурму вэксэ, эйго вастуа немиттуми тэрвэхюэн хойду норми. Vettä joven suundaruizniemen lahtes ei soottua, eikö juodavaksa, eikö pesoh. Sedon ylineäju kaiken mustu bakteeriedu on löytty suuret määrät fosforua, min periävies sinivihandua liivu on vähille 300 kertoa enemmän normua, 60 milligrammoa yhteis litras. Norman mukaan voi olla 0,1-0,2 milligrammoa litroa kohti. 70% этого фитопланктона. Сечи 10% фитопланктона золла хюлен варайтават сурмулаит. Микроцистис эрогеноза да арогена фосаква. Не двоях пестия ведех сурму айнехту. Цианотоксино. Цианотоксино империя воях сога сурман рахват жива татлинну да калат. Кайки спагенон се, кукалат воях суйто цианотоксино. Tutkimuksentulok siis hidrobiologu Natalia Kalinkina saneli Karjalan zakonun hyväksyntyki rähmön deputuotoille luonnonvaroin ekologian komitietan istundos kylmikuunallus. He sanoi, kun mitä terjempi pidää loppia jätevizien valutandu järviä. Sideissu on nimitä pestäda huhtua. Nykyi ligavetty tulou jätevizien puhtastamospäi, sen ruodu pidää tarkastua. Darannal oli joista loloispäin. Välttämättä pitää murendua kannas ruizniemen lahtes, sit välillästi kahten lahten välillä virtua jo vesi puhtastuu. Pidä vielä jatkoa Vieljärven tutkimustugi. Meidän mielessä on piettävi kolmivuotiset tutkimukset, katsoa mitä tapahtuu pohjas rannol, mittoinen on Vieljärven vien hiimi ja biologinen yhteisteh. Arvelemo, kun tutkimus maksas 800 000 rublia vuodessa. Luonnonvaroin ja ekologian ministerstvan rodajat sejo käydih katsomaan Vieljärviä. Hyö piettih omat tutkimukset ja kerättiin rodojoukon. Sinne pyrkivyttiin Vieljärviläisetkin.
Rahvas ylinä jäl vuotata, mitä rodiol tuliel, da mit tomat piatok se troita. Kerran niin kuin suuren hopun nostimo, da internet tahnet kai kirjoitimo, niin kuin meillä jälle tulo jatkoa sellittää rahva, halle mitä tulostu tässä on. Vieljärveläiset aktivistat hovat ih pidiä luvendon rahvaha hniškoi Karilan kielen kois. Ga koronapandemien rajoituksien perje rahvastu kirjata ei suonnuh. Видео Лувендон панду кайкен качоттавакса Карилан Келен Койн ютуб каналал. Лувендон пиде гидробиологу Наталия Калинкина. Куда и рахва халсан ломиту маскун нос нюгей он вельдярви, да мида и гантавали за 300 тет рахвас, куда мателе тахте кюляс воях аутуа, элавуттуа, тада дярви. Монил хаймейс оллах кунноста тато матталоит, мюпием пелдолой, огородой ярвиене ранноил. И мейле эуле мосту тедо, да мосту табуа, пиде ома дярви куннос. Tiedo miehet jatketaan Vieljärven vien tutkimustu. Hyö käydi Vieljärven vie kerran kylmikuus, da huovata lähti uudessa talvel da kesel. Vaigu perin pohjaisen pitkyaikaisen tutkimuksen piettyy sooti justo, mipellastav järven. Gase on rahvahan vallan pidejen da tiedo miehen yhtihine ruodo.